Jotta kauppa menestyisi, kasvaisi ja kansainvälistyisi, on luotava 3 V:n ohjelma. Siinä avainsanoja ovat verot, verkko ja vastuu. Me toivomme, että seuraavassa hallitusohjelmassa olisi otettu vahvasti esille elinvoimaiset kotimarkkinat. Ja se silloin tarkoittaa sitä, että verotusta kevennetään niin, että ostovoima kasvaa, niin että kotimarkkinayritykset voivat kasvaa ja verotuksella ei paineta niin voimakkaasti kotimarkkinoita kuin tällä hetkellä tehdään. Julkinen sektori on tärkeä, mutta se ei luo kasvua. Yritykset luovat kasvun. Ja meidän on löydettävä sellaisia toimintatapoja, että suomalainen kauppa menestyy. Ja silloin on taas tärkeää, että meille ei luoda sellaista sääntelyä, sellaisia sääntöjä, jotka aiheuttavat lisää kustannuksia suomalaiselle kaupalle tai eurooppalaiselle kaupalle suhteessa muihin. Joo, meillä on Alkossa tosi pitkät perinteet itse asiassa työhyvinvoinnin kehittämisessä ja me ollaan ajateltu sitä koko ajan näin, että siinä on monta elementtiä. Että me ollaan osaamista kehitetty, että henkilöstön osaamista niin tuote- kuin asiakaspalvelupuolella, mistä tulee sitten se tunne siitä omasta ammattitaidosta ja ylpeyttäkin siitä ja oman työn arvostusta. Ja sitten me ollaan toisaalta osallistettu meidän ihmisiä vuorovaikutteisesti monella tapaa työn suunnittelusta lähtien ja sitten esimerkiksi strategian rakentamiseen. Ja sitten esimiestyötä on kehitetty paljon vuosien aikana jo. Ja sitten vielä sen lisäksi meillä on panostettu paljon ihan tähän terveyteen ja tällaiseen niin kuin vähän perinteisempäänkin hyvinvointiin ja sairauspoissaolojen vähentämiseen. Ja siellä muun muassa tämmöiset työhyvinvoinnin johtamisen käytänteet on viety sitten esimiestasolle asti ja joka tiimiin. Kyllä suomalaisen kaupan tilanne näyttää haastavalta. Suomalaisten ostovoima laski viime vuonna ja nyt ymmärtääkseni se laskee tänä vuonna ja todennäköisesti vielä ensi vuonnakin. Ja sillähän on niin suora vaikutus sitten kuluttajan tai kulutuskysyntään. Ja tietysti tämän päälle tulee sitten vielä kansainvälisen verkkokaupan kasvu. Mutta kyllä mä olen sitä mieltä tai uskon sitä, että kyllä se on se ostovoiman hiipuminen, joka on pääsyy niin haasteisiin, mitä tänä päivänä on. Ja tämä kansainvälisen verkkokaupan kasvu sitten tietyllä tavalla vahvistaa sitä. Ja tähänhän ostovoiman hiipumiseen on selkeästi syynä erilaiset veropäätökset, mitä on tehty, on sitten kuluttamisen tai palkan verotuksen kiristäminen tai sitten erilaiset valmisteverot. Mä olen joissakin Kaupan liiton digitaalisen maailman tapahtumissa ja verkkokauppakoulutuksessa ja kokemus on kyllä ihan hyvä, että on hienoa, että saa tosiaan sekä kotimaasta että ulkomailta näitä esimerkkejä oman projektipäällikkötyön tueksi. Kaupan liiton verkkokauppakoulutus, niin se oli hyvin monipuolinen 5 päivän kattaus, kattaen koko verkkokaupan. Mitä tarkoittaa monikanavaisuus, mitä tarkoittaa juridiikka verkkokaupassa, ylipäätään verkkokaupan pyörittäminen. Totta kai tietämystä pitää syventää ja varsinkin se, että miten me tavoitetaan kuluttajat monikanavaisesti, miten me yhdistetään se kivijalka siihen mobiili- ja ylipäätään verkkoasiointiin, niin se on se mielenkiintoinen. Siinä meillä on aika paljon töitä vielä. Meillä on itse asiassa tilanne sellainen, että tuossa vuoden alussa on palkattu verkkokauppapäällikkö meille, tai nykyään me ollaan vaihdettu se titteli verkkopalvelupäälliköksi. Taitaa olla tarkemmin verkkopalvelujohtaja. Mutta se muutettiin siitä kaupasta palveluksi juuri sen takia, että nämä palvelut on hyvin tärkeänä osana sitä meidän kauppaa. Että me ei olla vain kangaskauppa, vaan me tarjotaan myös palveluita kankaiden ympärillä. Ja tietysti me halutaan, että kun tämä verkkokauppa nyt sitten tulee ja se on ikään kuin yksi uusi myyntikanava meidän vanhojen kivijalkojen rinnalle, niin sitten tietysti, että se ikään kuin saumattomasti synkronoituu tai integroituu siihen meidän kivijalkakokemukseen ja kenties kun sitten yhdessä sitä kautta saadaan semmoinen hyvä elämys ja kokemus sille meidän intohimoiselle kangasasiakkaalle, jota ne meidän asiakkaat hirveän usein on. Ja tietysti nyt kun kysyit, että mistä tämä lähti niin kuin liikkeelle, niin totta kai se pyritään seuraamaan, mitä markkinoilla tapahtuu ja mitä maailmalla tapahtuu. Ja tavallaan on jo pitkään tarkkailtu sitä. Meillä oli vuonna 1999 verkkokauppa. Ja se olisi niin kuin aivan liian aikaisin. Että sitten tavallaan niin kuin sieltä saatiin niitä semmoisia kokemuksia ja lainsäädäntökin oli mitä oli ja kuluttajia ei ollut tarpeeksi ja logistiikkiset ratkaisut oli niin kuin ihan lasten kengissä. Niin se suljettiin sitten kannattamattomana aika nopeasti.
Sitten me ollaan tietysti siitä asti seurailtu, että mitä maailmalla tapahtuu ja nyt sitten pikkuhiljaa aletaan näkemään, että verkkokauppaa voi eri aloilla tehdä ihan oikeasti kannattavasti ja sitten ollaan niin kuin niistä lähtökohdista lähdetty tutkimaan, että ehkä nyt voisi olla aika kypsä sitten lähteä tekemään verkkokauppaa. Okay, well, I think first of all we are shopping more frequently than we ever have done before. The days of one big shop that we do every week in a hypermarket are very much gone. We're using a wider range of channels. That's convenience retailing, discounters, online retailing in some countries, and supermarkets and hypermarkets. So it's a wider range of channels. It's more fragmented, it's more complex, it's also more interesting, and shoppers are becoming a lot more impulsive in terms of what they're doing as well in some respects, and at the same time there's more planning around the shopping cycle. A lot of people think that the hypermarket is dead. We don't think that the hypermarket is dead. We just think that the hypermarket and the supermarket is changing, and that's where most people are still doing most of their shopping most of the time. Tässä on 2 kappaletta vaatteita, joissa on lisätty tällainen edullinen muutaman sentin maksava RFID-täki. Ja kun mä vien nämä vaatteet, jotka olen valinnut sieltä rekistä, vaatekoppiin, digitaaliseen vaatekoppiin, se tunnistaa mitkä on ne vaatteet, niiden koon, niiden värin. Ja pystyy suosittelemaan mulle näihin vaatteisiin sopivia muita tuotteita. Se, että mistä Mustianmeren kasvu on peräisin, niin se on varmaan oikea vastaus on se, että ei ole olemassa yhtä ainoata vastausta, vaan se on siis iso joukko asioita. Suurin määrä asialle omistautuneita ihmisiä ja niin kuin paljon duunia. Se on musta se, jos siihen pitäisi yhdellä lauseella vastata. Sitten jos sitä saa avata niin kuin osatekijöihin, niin kyllä me uskotaan asiakaspalvelun voimaan. Me ollaan niin kuin siinä suhteessa vanha-aikaisia, että me ollaan satsattu asiakaspalvelun sekä laatuun että määrään tällä toimialalla, jossa sen merkitys on keskeinen. Oma hankinta, me tehdään pääsääntöisesti melkein kaikki meidän hankinta suoraan, omat brändit, kanta-asiakasjärjestelmä. Sitten meidän tämä sähköinen monikanavainen vähittäiskauppa on varmaan yksi aika iso lisäarvotekijä. Se lista on pitkähkö, mutta ehkä jos sitä listan kärkeä käy läpi, niin kyllä nyt oikeastaan tässä pitkälti ne keskeisimmät on. Me ostettiin yhtiö kesällä 2010 ja oikeastaan jo sen kevään 2010 aikana niin koko meidän strategia on rakennettu monikanavaisuuden varaan. Et se on ollut meille ihan niin kuin itsestäänselvyys. Osittain sen takia, että lemmikkibisnes sopii monikanavaiseen vähittäiskauppaan niin hyvin. We of course do a lot of research. That is one of the core in IKEA. We really spend a lot of time and money on understanding the customer in many different ways. We have done an extensive research understanding the customer journey, what the customers want from different channels. And based on that, we have developed a customer journeys throughout our different channels or touch points, and tried to map our business needs together with that. And now we have created a framework that we will use in guidance of how do we communicate with our customers, how do we develop different channels, and how do they connect together, starting from the customer point of view. In retail, I think we tend to think very much siloed in that we have a store and we have a web and we have e-commerce and so on. But customers don't think in channels, and it's important to understand that what is the overall need that they have and how can we serve that need without thinking the traditional channels separately. Kaupan liitto esittää uutta työllistämisen mallia, koulutustyösuhdetta, joka on tarkoitettu alle 25-vuotiaille nuorille. Oppisopimusjärjestelmähän on Suomessa kehitetty nyt vaikka kuinka paljon, ja meillä on jossain määrin edelläkävijän tämä nuorisotakuujärjestelmä, mutta siitä huolimatta meillä on toistuvasti niin liian korkeat nuorison työttömyysluvut. Ja nyt tarvitaan ehdottomasti uusia avauksia ja rohkeutta kokeilla uusia malleja. Ja Kaupan liiton malli on tällainen. Meillä on tavoitteena saada tämä koulutustyösuhde nykyisen oppisopimusjärjestelmän rinnalle. Hyvin yksinkertainen malli työpaikalle nuoren ja työnantajan välille.